tänään. Hyvä tunnelma tähtihallissa. Altti bra stemningi Shainalle. Kyllä on, ja nyt lähtee Första kyllä hyvää vetoa. Taisi olla. Joona Kukko, syytä from halva plan. Puolesta kentästä Joona Kukko yllättäen lähtee vetämään ja se on siinä 1-0 vieraille. Roope Mutkava Schym där i det där läget. Han fick inte riktigt syn på bollen. Lite osportsitaan Vaasa där. Ja siellä sitten toinen maali. Vladimir Nurmi on aivan vapaana siinä kulmalla ja pistää pallon maaliin. Valtteri Nurmi, MM-kisa kokeilas. Siinä oli vähän sekava tilanne. No, lite från början, lite osportsligt tycker jag Vaasa där. De borde ha släppt över bollen. Valtteri Nurmi som styr upp frislaget här. Siinä vaan för variant. Ja sieltä lähtee Viinamäen laukaus taka-alanurkkaan. Valtteri Nurmi passar till Kari-Matti Viinamäki. Blue Fox andra femma var inte riktigt vakna där i den här situationen. De skulle måste ta markering bättre på spelarna. Nyvall avaa uutta hyökkäystä. Ja nyt on kyllä paikka. Och där kommer ett mål för hemmalaget. Mikael Nyvall spelar fram till Sami Saari. Hyvä syöttö Nyvallilta ja Sami Saari pistää klip-klap-klop-pallon pussiin. Ja näin sitten ensimmäinen maali siniketuille, kun vielä alle minuutti jäljellä tätä ensimmäistä erää. Se oli tärkeä maali. Se oli tärkeä maali. Pidemmät hyökkäykset ja pidäneet pallon. Ja sieltä kaukolaukaus. Taas pitkällä kaukolaukaus. Pietilä. Pietilä pyöräyttää tällä kertaa. Yllättäen lähtee ja ihan niin kuin salakavalasti sieltä SB Vaasan pelaajista nämä kaukolaukaukset. Ja yllättää tällä kertaa taas meidän Mutkan. Kommer snabb kontring av SB Vaasa. 16 siellä ja nyt Viinamäki ilmasta taitaa täräyttää pallon sinne. Kari-Matti Viinamäki, Jormo Ien. Viinamäki on siellä missä täytyy olla, jos maaleja haluaa tehdä. Ja oli kyllä nopea maali taas vastahyökkäys SB Vaasalta. Vi försöker ta lite högre uppifrån nu verkar det. Korkeampi pressi. Kyllä. Korkeampi karvaus. Se on, ja nyt on Karvonen ja Karvonen ei karvauksesta välitä. Karvonen ei Blue Foxin karvauksesta välitä, vaan tulee ja vapaana miehenä ottaa ja nostaa pallon verkkoon. Eva. Egna spelare som biter. Eva. Långt upp spel till Pekka Kontturi som spelar över till andra kanten där Karvonen kommer springande. Juoksutetaan SV Vaasaa. Keskisipilä lähtee vetämään sinne maalin edustalle. Jääkin pallo ja näin sitten Saaristo. Tero Saaristo, Jörmool. Kivet tippuu tällä hetkellä varmasti aika monenkin Blue Foxin pelaajan sydämeltä. Varsinkin varmaan Saariston harteilta. Maali tehty, niin kyllä helpottaa. Saaristo sai kaksi mahdollisuutta siinä maalin edessä. Ja nyt sitten taas tämmöinen nopea avaus. Sami Kujala. Mitä tekee Kujalla? Ja omin menee. Ville Rynnäs. Ai. Rynnäs on siinä mailansa kanssa. Tuo oli kyllä varmasti sellainen naks. Sami Kujala yrittää heittää syötön tuonne takatolpille ja sieltä menee Ville Rynnäksen kautta omin maalin. Hemma publikena tystna liitä häde SB Vaasa som regerar på. Ja Nyvallilta hyvin pelaa Nyvall sinne Backmanille ja Backman. Henri Backman gör alltid mål mot sitt gamla lag. On se kumma. Joo. Se on kumma, että Henri Backman ja vaan niin moni muukin tekee aina vanhaa joukkuettaan vastaan mielellään maaleja. Nyvall hyvin pelaa vapaaksi Backman ja Backman täräyttää pallon verkkoon. Fastbollen kom i luften där så klara Backman av att slå in bollen. Vasta hyökkäykseen lähtee nopeaan nousuun Viinamäki, mutta ei pääse perille asti. Tie on katki, tie on pois. Hei! Siinä tuli maali. Sami Saari. Sami Saari täräyttää tuolta laidasta. Aika yllättäen. Yllättävä veto. Yli puoli kenttä. Puolesta kentästä takaa kulmaan. Ja tuuletus sen mukainen, että kyllä lähtee. Näin sitten saa katkottua tilanteen Ojala. Ja Ojala siihen keskelle, ei löydä sieltä vielä ottajaa pallolle. Saari. Ja hyvä syöttö. Siinä oli. Oli hyvä syöttö Saarelta siihen Saaristolle. Tämä oli tärkeä maali Blue Foxille. 5-7 syöttö Jonni Ojalalta Tero Saaristolle.
heti kun rangaistus päättyi, niin tuli 5-7 kavennus.